Nythän on niin, että tämä konsulttihommeli sillä tavalla, kun me sitä pyöritetään, niin se ei tuota tarpeeksi. Meidän tavoite on kasvaa ja menestyä ja olla 5 vuoden kuluttua yhtä suuri kuin Nokia. Ja tiedättekö, mikä on Nokian menestyksen salaisuus? Se on se nimi Nokia. Maistelkaa sitä nyt suussanne. Nokia. Se on iskevä, kuulostaa japanilaiselta ja on perinnetietoinen. Millä lailla se on perinnetietoinen? No kun sellainen kunta eli kaupunki kuin Nokia on ihan oikeasti olemassa. Eihän. No kyllä vaan. Ja ensimmäisenä askeleella tiellä menestykseen me vaihdetaan firman nimi. Ja koska Nokia on jo varattu, niin minä olen valinnut lähinnä Nokiaa olevan kunnan nimen. Ja tulevaisuudessa tämä Uusmedian tienraivajayhtiö tullaan muistamaan nimellä Mouhijärvi. Mouhijärvi. Maistelkaa! Mouhijärvi. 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 Ei kyllä kuulosta hirveän japanilaiselta. Miten ei kuulosta japanilaiselta? No toi ääneasu, toi Mouhijärvi. Mou. Missä vaiheessa sä oot Japanissa ehtinyt käydä? Onko se joku japanin kielen tohtori? No en ole, mutta kyllä... No ole hiljaa sitten!